Kato, aurinko pois. Hääkäs. Onneksi on aurinkolasit aina mukana. Niin on, sulla on tuommoinen. Tuo samassa tässä ei ole sit. Joo. Joko sitä lähettä? Mennään vaan. Lasket siihen. 3, 2, 1. Mennään. 8. Pikkunyppy 140. Pikkunyppy 190. Oikee eri alas. Ja vasen K pitkä. 4. Oikee helppo ylös. 5. Pikkunyppy 3. Oikee täys pitkä. 7. Nyppy 8. Pikkunyppy 5. Vase helppo alas. 9. Vasen eri ja oikee eri ylös. 2. Vase helppo ylös. 2. Oikee nopee. 4. Vähän aikaisemmin. Joo. Oikee helppo. 5. Pikkunyppy alas. 130. Nyppy 230. Pikkunyppy ja oikee K. 2, 1 ja mennään. 120. Pikkunyppy 8. Lyhyt oikee ja vasen nopee pitkä aukee lopussa. 7. Vase eri pitkä. Alas ja vasen täys 2. Oikee täys 8. Oikee täys 5. Pikkunyppy 9. Nyppy 100. Vase helppo 2. Pikkunyppy alas 6. Vase helppo 3. Oikee eri pitkä kirraa lopussa. Eli vase helppo 3. Oikee eri pitkä kirraa lopussa. 2. Vase helppo ylös. 340. Ja pikkunyppy maali, oliko se jo tää? Joo. Sehän ihan hyppäs. Kyllähän toi. Siitä se pikkuhiljaa alkaa. 3. Oikee täys pitkä. 7. Nyppy 8. Pikkunyppy 5. Vase helppo alas. 9. Vasen eri ja oikee eri ylös. 2. Vasen helppo ylös. 2. Oikee nopee. 4. Oikee helppo. 5. Pikkunyppy alas. 130. Nyppy 230. Ja oikee K pitkä, 100. Pikkunyppy 6. Varmaan pitää sitoo. Vase helppo 2. Pikkunyppy alas 6. Vase helppo 3. Oikee eri pitkä kirra lopussa. Eli oikee eri pitkä kirra lopussa. 2. Vase helppo ylös. 340. 3, 2, 1. Mennään. Vase eri 180. Oikee helppo alas. 210. Pikkunyppy 2. Oikee täys. 4. Oikee eri. 150. Pikkunyppy 180. Oikee eri 100. Vasen nopee lopussa ahdas 6. Pikkunyppy 6. Oi vittu.
Melkein kaatu. Melkein kaatu. No se on siinäkin. Siinäpä on raktori tuossa. 5. Pikkunyppy ja vasen täys pitkä. 320. Oikee eri. 130. Vasen eri. Maniköhän rengas tai joku. Ei käänny oikealle yli. No, tää on vasen eri. 300. Ihan tuttuu silti. Joo. Joo, ja 3, 2, 1 ja mennä. 150. Oikee täys, 7. Pikkunyppy oikee laita ja vasen K alas. 6. Vasen helppo yli, 7. Oikee helppo pitkä, 2. Vasen K alas. 4. Oikee nopee, 2. Vasen K. 3. Oikee eri. Ja vasen helppo pitkä, 7. Pikkunyppy ja oikee eri kirraa lopussa alas. 3. Vasen eri ylös. 6. Vasen eri. 2, 1, mennään. Vase eri, 180. Oikein helppo alas, 210. Pikkunyppy 2, oikein täys, 4, oikein eri, 150. Pikkunyppy 180. Oikee eri, 100. Vasen nopee lopussa ahdas, 6. Pikkunyppi 6. Oikee eri, 4. Vasen täys. Nyt meiltä eri tossa pakoon puuttuu. Joo, se on tuolta takaosasta vaan poikki, ei se mitään pysty rikkomaan. Jos vaan korvat kestää, niin ei kun antoa mennä. Vasen eri. 130. Oikee helppo pitkä. 7. Vasen helppo. 5. Pikkunyppy ja vasen täys pitkä. 320. Oikee eri, 130. Vasen eri, 300. Oikee eri, 240. Oikee eri, 120. Oikee helppo, 110. Oikee eri, 130. Pikkunyppy ja vasen K pitkä, 160. Oikee eri, 7. Vasen helppo pitkä, kirraa vähän lopusta. 5. Oikee täys. Ja pikkunyppy 3. Vasen eri pitkä, 150. Oikee K, 8. Oikee K pitkä, kirraa lopussa. 180. Oikee eri, 9. Oikee K. Ja pikkunyppy, 120. Pikkunyppy
ja oikee täys, kaks, vasen eri, 120, oikee nopee pitkä, 100, vasen eri, 7, pikkunyppy 250, vasen eri ylös, 4, vasen täys, 220, pikkunyppy ja vasen helppo maali. Siinähän tullaan ihan ajamisen fiilistä. Kyllä. Kyllä se parantui 4 sekkaa siitä edellisestä tähän suuntaan. Joo.